Jes, pieni tervehdys vielä teille. Se unohtui se. Yksi palkinto jäi sille parhaalle kommentille, niin jäi antamatta. Mutta se oli tommonen, mikä lähtee kyllä siihen pakettiin kyllä mukaan. Niin on tommonen, saatteko tästä mitään selvää, mutta yritellään nytten kuitenkin. Niin tämmönen Innovan tekninen pelipaita lähtee sinne Henkalle mukaan. Ja vielä kerran suuri kiitos kaikille, jotka osallistuitte ja olitte hengessä mukana. Tämä oli mahtava kokemus ja näitä arpointoja tullaan tekemään enemmänkin, koska tämä on niin mahtavaa. Tämä on vaan niin mahtavaa, kun jengi on niin kovasti mukana tässä hommassa. Kyllä. Mä saan hienon pipo. Petri sai hyvän kiekon. Pasi sai hyvän nipun. Henkka sai ihan jees mun mielestä. Paketin. Kaikki sai jotain. Mä sain pipo, te saitte kiekkoja. Ja seuraava arvonta pidetään sitten jossain vaiheessa joskus. No, kaipa sen voi ehkä paljastaakin teille, mistä on sitten kysymys seuraavalla kerralla. Että, en tiedä, jännitys tiivistyy. Eli tuossa. Tätä arvontaa odotellessa. Tässä on kaikki herkut mukana. Tässä on tää no Prodigin. Siinä saputterit ja no vaikka kännykä ja mitä nyt haluatkaan kantaa mukana. Kuuluu siihen. Sitten siihen on varorenkaat. Kaksi kappaletta. Yllättäen, kun tää kulkee renkalla. Ja molemmilla puolella pitää olla yksi. Joo. Ja sitten on tämmönen satulalaukku. Ja ihan minttinen tsuka. Mut kannattaa, jossain vaiheessa pidetään toi arvonta ja kannattaa, pysykää kanavalla. Seuratkaa, kommentoikaa, tykätkää, tehkää ihan mitä haluatte. Kunhan pidätte hauskaa. Ei mitään. Se on sitten seuraavaksi. Palataan.